No niin, perjantai. Tuli tuossa sipastua tuo pelti kiinni ja nyt sitä armoton hiominen ja sitten tämähän se pitäisi sovitella sitten seuraavaksi tuohon kohille. Tuolla ja se sitten siihen kiinni ja tuosta tuo reuna pitää nyt sipasta kohta puoliin sitten kun on hionut, niin mitata tuokin kohille. Se tulloo siihen. Joo. Sitten pääsee toisen puolen kimppuun. Saa sen puolen tehtyä. Sitten tietysti on pikkuinen pala tuossa alareunassa. Sittenhän sitä pääsee sovittelemaan jo. Tai sovittelemaan. Onhan siinä nyt maalaushommat vielä eessä. Maaluuhommat ja sitten pääsee sovittelemaan tuulilasia paikalle. Mutta kyllä tämä nyt tälle keväälle valmistuu tämä projekti. Tuo oli tuossa 3 vuotta tuossa ootteli inspiraatiota. Kannattaa aina hättäillä hirveästi. Tuokin on ottanut jo 25 vuotta tuossa. Että nyt ajattelin ryhdistäytyä sitten ja ruveta tekemään tuohonkin vähän runkoaisaa ja helmapeltiä lokaisujen kaarten ja lattiapeltiä joutuu laittamaan tuohon vähän. Ei paljon. Nuo kuski ja niin kuin tuohon apukuski ja kuskin puolen nuo kaukalot tuohon lattiat ja semmoista pientä. Hienoja yksityiskohtia näissä, kun siinä lukee lifti. Kuka näkee sitten tuolta lukee tuon tekstin, mutta hienoja pätkiä näissä.